Tytöt, älkääs makaatko koko päivää. Kello on jo kohta 8:30. Meille tuleekin tänään kiva päivä. On paljon hommia täällä. Jennihän voisi olla iskänä kun on ulkona ja Laura, sähän voisit auttaa äitiä täältä sisällä, eiks niin? Ootte sellaiset iskän ja äidin pikku aputytöt. Kuule Laura, inhottaa vaivata sua, mutta täällä olisi kyllä pari hommaa, jotka pitäisi tehdä. Eiks ne matot tampattu just viime viikonloppuna? Paikat menee uudelleen likaiseksi, kun täällä kerran ollaan. No, luulisin, että ne nyt imuroimaan saa puhtaaksi. Nehän menee ihan rikki, kun niitä koko ajan tampataan. No oo sitten itsekäs. Siskoski auttaa isää niin kiltisti tuolla ulkona. Iskä hakkaa tästä vielä muutaman, niin sä voit sitten alkaa pinoa näitä. Jenni, annatko iskaa sen vasaran siitä pakista? Pesiksä täältä pöydän alta ollenkaan? Tää on ihan vielä likainen. No pesin. Mutta ei varmaan näköjään tarvinnut, kun se kumminkin kuuraat se. Kuule Laura, jos sä aiot olla nenäkäs, niin on parempi, että mä teen tän ihan itse. Mulla on kylmä. No. Kerätään tästä kuulee ensin nää sienet talteen talven varalle. Annapas Laura iskalle sieltä sieniveitsi sieltä korista. Täällä on melkein luntakin omassa. No silläpä. Hei, tulkaas katso. Täällä on hirven papanoita. Siis miettikää. Hirvi täällä meidän möksän lähellä. Lähetään jo kotiin. Etkö sä Laura osaa muuta kuin valittaa? Aika harva perhe viettää aikaansa yhdessä niin kuin me. Etkö sä osaa yhtään arvostaa sitä? On se kumma, että nykyään täytyy sunnuntaistakin tehdä joku kaupassakäyntipäivä. Siis miettikää nyt meitäkin jossakin marketissa pyörimässä. Onneksi saadaan olla koko perheen kanssa täällä mökillä. Iskän tytöt. Onko sulla se mökin avain?